meinaa sitä, että mulla on vapaapäivä. Mä rakastan katsoa muiden ihmisten What I Eat in a Day-videoita, joten mä ajattelin, että mä hyppään junaan mukaan. Eli tänään keskitytään vähän enemmän ruokaan. Mulla on ainakin yksi uusi resepti, jota mä haluan koittaa, ja sit sellaisia mun pakkarijuttuja, joita mä haluan näyttää. Tänään on siis tiistai, joka meinaa sitä, että mulla on vapaapäivä. Viime viikko tuntui siis jotenkin niin pitkältä. Mulla on yleensä töitä 5 päivää viikossa, ja sitten yhtenä viikkona kuusta mulla on 4 päivää, että mulla on niinku 1 vapaapäivä keskellä viikkoa ja sitten viikonloppuvapaa. Mutta tässä kuussa mulla on jostain syystä 3 4 päivän viikkoa. Joo, 3 4 päivän viikkoa ja 1 5 päivän viikko. Eli mulla on paljon vähemmän töitä, josta mä en siis kyllä valita. Niin mulla oli ekana 2 4 päivän viikkoa ja sitten viime viikko oli 5 päivän viikko. Niin aika ei oikein niinku mennyt kuluu eteenpäin. Niin tää vapaapäivä tuntuu nyt kyllä oikein hyvältä. Kello on tällä hetkellä melkein 12. Mä söin tänään aamupalan. Jos sä oot kattonut mun aiempia videoita, niin sä oot voinut nähdä tän mun perusvakkari aamupala, joka on joka päivä sama. Mä laitan vaniljarahkaa, jotain marjoja. Tänään mulla oli mustikoita. Ja sit mulla oli kuivattuja mansikoita ja kuivattuja mangoja. Oli ihan sika hyvää. Sitten maapähkinävoita, auringonkukkasiemeniä ja mysliä. Ja that's it. Sit saa hyvin proteiinia, rasvoja, kuituu. Hyvä aloitusaamu. Sitten tänään oli vähän traaginen päivä. Mun kahvi oli loppu. Mä sain siitä purkista niinku nyhdettyä sellaisen puolikkaan shotin verran kahvia, niin mä join erittäin lämmin kahvin. Sitten mä nautiskelin tämän mun aamupalan, katsottiin vähän telkkaria ja laittauduttiin valmiiksi. Mut nyt mä tarvitsen oikeat kahvia. Tuo ulkona on niinku silleen vähän taas hämmentävä sää, että siellä on joku 13 astetta. Et ei niinku ihan kylmä, mutta ei kuitenkaan lämmin. Niin päiväasuna on nyt Jonaksen blazeri, sitten pipo, pinkilaukku ja äitiltä varastetut hanskat. Ja. Zweimal Gold? Ja. Darf ich auch hinter die Beine haben. Das ist, Dann frage ich dir die. Das denkt immer alle zwingen. Ja, gerne eine. Me tultiin just kotiin, kello on tällä hetkellä 3 ja me mennettiin nyt tähän lounasta. Me mennettiin tehdä tänään Caesar-salaatti, tai vähän niinku Caesar-salaatti. Me ostettiin tämmösiä vähän niinku buketteja, mutta nämä on tehty perus kananrinnasta ja sitten näissä on vaan päällä niinku cornflakes. Meillä siis vihdoin loppuu ensi viikolla meidän vanha salijäsenyys. Se sali on siis tästä niinku 30 minuutin päässä, mutta meillä olisi toinen sali tuossa niinku 5 minuutin kävelyn päässä. Niin me ajateltiin, että me käy tänään testaa se uusi sali, niin me ollaan nyt varaamassa niinku kokeilutreeniä. What was the name of the gym? Easy Fitness? Tänne pitää näköjään siis varaa aika, ja niillä on aikoja tänään vaan tosi myöhään. Niin me ajateltiin mennä kysyä, että voidaanko me vaan mennä katsoa ympärille ja sitten tehdä sopparit. Mä haluaisin koittaa tehdä tänään niitä Ellie Gibson's Brownie Balls, jotka on kunnon viraaleja TikTokista. Mutta mä siis vähän aikaa sitten rikoin vahingossa meidän blenderin niinku sen pullon. Meidän pitäisi itse asiassa tilaa uusi. Mutta meillä siis on semmonen niinku manuaaliblenderi, mutta mä en ole ihan varma, että onko se niinku riittävä, koska niihin pitäisi siis käyttää taateleita. Ja musta tuntuu, että se voi olla niinku vähän paljon sellaiselle pikkukulholle. Mutta se on myös tehnyt niinku matcha-palleroita. Ja mä mietin, että olisiko pitänyt testaa noita. Ja noihin ei siis tarvii blenderiä ollenkaan, niin se voisi toimia. Tää valotus ei nyt mikään maailman ihanin, mutta mä haluaisin näyttää teille ihan yhden mun lemppari niinku kevät-kesän
kauneusjutun. Mä niin toivoisin, että mulla olisi pisamia, mutta mulla ei oo. Joten mä tykkään aina keväällä ja kesällä tehdä ne hennällä. Mulla ainakin vanhemmat aina niinku pelotteli hennasta. Ja oli niinku, että oot tosi varovainen, jos ikin käytät sitä. Mutta tää hennä, jota mä käytän, on siis ruskeata tai niinku punaista. Se musta on sellaista, josta kannattaa pysyä erossa. Mutta tää on ainakin mun ymmärtääkseni ihan turvallista käyttää. Ja mulla ei ole ikinä ollut mitään ongelmia. Mun mielestä tää on ollut niinku kaikista luonnollisimman näköinen keino tehdä feikkipisamia. Mä vaan laitan tätä silleen niinku ympäri naamaa. Mä koitan aina tehdä silleen vähän niinku sellaisia pieniä rukelmia niistä. Ne näyttää vähän luonnollisemmilta. Mut eihän nää nyt siis tietysti ikinä näytä niinku ihan samalta kuin oikeat pisamat. Mulle nää jotenkin aina semmonen, että jos mulla on feikkipisamia, niin sit musta tuntuu, että mun ei tarvi meikkaa. Tai ei tarvi meikkaa niin paljon. En mä tiedä, ne vaan näyttää kivalta. Nyt mä annan tää olla mun naamalla vähintään tunnin, mut mielellään enemmän. Ja sit niinku ilman vettä vaan silleen rapsuttelee nää pois. Ja sit siitä parin tunnin päästä niin ne alkaa näkymään. Me siis käveltiin tänään jo yli 10 000 askelta. Meidän pitäisi käydä vielä uudestaan kaupassa, koska me tarvitaan iltaruokaan, vaikka mitä. Ja sitten meidän pitäisi käydä siellä salilla. I am tired. Mä otin just sen hennan pois mun kasvoilta ja nyt niinku... No tästä ehkä vähän sen näkee jo ne. Mut menee niinku tunti tai 2, niin ne alkaa sitten näkyä kunnolla. Mut nyt mä olen menossa kauppaan. Kello on about 7 ja mulla on vähän nälkä, joten nyt on aika pienelle pre-workout-snackille. Mä en oikein niinku ihan varma, että mitä mä haluan syödä. Mun ehkä niinku tekis päämieli rahkaa, mutta sitten taas olisi hyvä syödä niinku jotain hiilareita ennen treeniä. Niin mä ehkä teen jotain muuta. Me tultiin just kotiin ja se uusi sali oli siis niin hyvä. Se oli ihan sikatyhjä ja suht iso, plus se oli siisti, koska täällä usein salit on niinku tosi sotkuisia ja sellaisia, että niinku painot on kaikkialla ja sitten niinku laitteet on vähän silleen sinne päin. Niin toi oli tosi siisti ja kaikki painot oli järjestyksessä ja muutenkin oikein hyvä. Kello on tällä hetkellä vaille 9. Mä aloin nytten ekana tekemään niitä matchapalloja. Ja sit sen jälkeen tekee iltaruokaa. Nyt ekan mun pitäisi tehdä kaurahiutaleista kaurajauhoa. Tässä on siis tää meidän blenderi. Toivottavasti tää toimii. Musta tuntuu, että tää on niinku isompi treeni kuin meidän äsken salilla käyminen. Mutta tää näyttää nyt tältä. Musta tuntuu, että tätä pitää vielä niinku ehkä vähän sen jauhaa. Mutta tää toimii niinku ihan tarpeeksi hyvin. Okei, nyt makutesti. Tosta ei niinku hirveästi maistu toi matcha, mutta ei tuo myöskään paha oo. Noi pallerot menin pakkaseen ja nyt mä alan tekemään iltaruokaa. Mä teen tänään sienikeittoa ja sitten me ostettiin pastaa sieltä markkinoilta. Meillä on pinaattirikotta ja sitten herkkusieni ja joku toinen juusto.